Ai, ai, ai. Hoho. Torstai toivoa täynnä. Pääsin pyörällä käymään S-Marketissa. Tuli taas ostettua vähän liikaa, kun polkupyörän liikkeelle, niin tulee turhaa painoa. Sain eväät tuotua. 50 euroa meni näihin eväisiin. Mitäs sitten tuli ostettua? Extra Emmental. Juustoa. Tällästä. Sitten vähän jogurttia. Ei oo ku vajaa purkki enää tuolla. Sitten ranskaperuja. Lankkuperunat. Joo, lankkuperunoit tuli. Olis pitänyt ottaa niitä toisia, mutta menee ne noikin. Chorizon 30% alennusmakkara, nakki. Toinen ekstran juusto. Sitten Wilhelmin silisulatejuusto. Sitten uunilenkki. Sitten Bonjourin paahdettu paprika. Tuore juusto. Sitten kullanrapeat kalafileet. Nää kun laittaa airfryeriin, niin airfyyreriin laittaa nää, niin ai ai kun tulee herkkua. Sitten vähän leivin arkkeja lisää. Mitäs leipookki tänään, leivät on loppu. Ruisleipää onneksi löytyy. Sitten fun lightia. Edelleenkään ei ollut isoja pulloja, niin otin sitten näitä 4. Sitten jäävuorisalaattia. Nyt oli hyvät salaattivalikoimat. Sitten maman nuudeleita. Perus 6 pussukkaa. Sitten vähän Sikanautaa. Pitkästä aikaa jauhelihaa. 4 pussia otin. Näitä 400 gramman pusseja. 4 pussia. Sitten yksi kurkku. Onko siellä loppuu? Sitten omenia vähän. Eiköhän näillä pärjätä eteenpäin. Äkkiä pakkaseen noi. No lihat täytyy paistaa vissiin jo tänään vaikka varastoon. Mutta näihin kuviin. 50 euroa. Porvarikassit.